Mikä jeoelimi? Nyt on pojat, kato kohta pääsiäinen. Pääsiäinen on kohta, katsotaanpa täältä, pojat. Suklaamulla. Mitä on? Suklaamulla. Onko suklaa, kato. Siinä. Elää suurta, että paperi pitää. Kato, paperi on vielä. Hei, kaveri. Aha. Rupesitko sinä perhositoumishomma? Katoppa, ei. Onko hyvä? Jaha. Nyt Eljami. Semmoset leikit, alako siellä? Pääsiäinen tulee. On suklaamunien aika. Syöttekö sitä pääsiäinen? Siellähän muuten saattaa virpojia tulla. Mitenkö se meni? Virvon varvon tuores terves. Riisu sulle palkka mulle. Riisu sulle. Tulepa tänne, niin katso, että menikö henki. Menikö se henki? Henke meni. Syö rauhallisesti, ettei mene tukehdusihin mun. Ne on pikkulapset, niin ei mihän penas pienempänä tukehtua tuohon omainan palaassa. Ihan pikkusen. Omainan palaassaan, mutta onneksi lähti irti. Irti, että saa varovainen olla. Mikä luo on? Mutta ei missä näitä, vaikka tämmöset suklaatti on pehmeitä, niin se ne ahnesti syöpi. Mitä siellä on? Suklaakomunia on tullut. Suklaakomunia. Se saa suklaakomunia. Se on suklaakomunia. Kuka niitä toi näitä suklaamunia? Isi. Kuka? Isi. Isi toi. Onpas hankalat paperit, kun ei mennyt isi suhe auki. Sitten yhdellä kerralla pitää aikaista näitä. Ootahan kun isi aikaista tämä. Nyt. Ui. Joo. Vähän suklaamunia tässä syyvä ja saattaa olla, että meikäläinen kun voi tänne, niin hevos tuota. Käypä hevosella ajamassa. Vähän hevosella jos ajelisi. Vähän hevosvideota sinä tehdään jo. Näin. Ruvetta hevosmies. No on kyllä vaikea aika. Miten on nää vaikkeista tehty? Tämmöstä munien aikaa. Nyt. Aha. Aha. Mikä se on homman nimi, pojat? Mikä se on homman nimi täällä? Täällä on näköjään ruvettu perhosita homma.
Nyt pitää perhonsidonta. No. Pitäähän se nuorena aloittaa tämäkin. Sitäkö otat? Joo. Ahaa, siellä isompia suklaamonia. Otat sä, Emi? Emi? Oh, se punainen maito on miinus 30%. Otatko? Otatko punaista maitoa? Ah, sitä haluat. Vai haluatko maitoa? Haluatko maitoa? Et halua vaihtaa, vaan tämmöistäkö haluat? Voi pojat, pojat. No niin. Lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin. Näin se sunnuntai alkaa täällä. Pottukoran perheessä. Joo, isi aikassa on kohta suklaamuna. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.